Moi kaikki katsojat, täällä on Nohem ja tänään me mennään laskemaan semmonen maisemamäki alas. Te saatte nähdä ihan kohta miltä se näyttää. Moi kaikki katsojat, jos näette yhtään niin tossa alla on tommosia alamäkipyöräilyratoja, niin jos tää video saa vaikka 10 tykkäystä, niin mä voisin kuvata teille alamäkipyöräilyvideon. Ja muistakaa, että mä en oo mikään ammattilainen siinä, niin siitä tulisi kyllä ihan hauskaa, niin laittakaa tykkäystä, jos haluatte semmosen. Mutta me ollaan ihan kohta oikeastaan perillä. Tuolla näkyy jo tommonen kyltti, että 40 metriä poistumispaikka. Eli tässä on, te voitte olla kyllä siinä loppumatkan. Ja jos ette ole niinku vielä käynyt kommentoimassa, niin mulla on tuolla kanavalla semmonen short video, että jos käytte kommentoimassa sinne jotain, niin mä huudan semmosella megafonilla kaikki mitä sinne kommentoitte, mutta ei mitään rasistista eikä mitään kirjosanaa, ja jos olette siis jo nähnyt sen, niin käykää vaan kommentoimassa, jos haluatte. Mä huudan niitä ilomielelläni. Ja nyt mentiin tonne 40 metriä poistumispaikalle ohi. Ja kohta me noustaan aika lailla. Ei vielä. Kohta noustaan. Ja päästäpä siitä nyt irti. Ihan kohta noustaan ja me noustaan aika lailla. Aika lailla noustaan. Nyt! Hyvä, ja sitten mennään. Menkö mä eka vai sä? Ok, mun sisko menee eka. Eska, katso, että nyt me mennään tätä mäkeä alas, ja voiko mennä? Joo, voi mennä. Yes. Nyt mennään. Toi mieshän tossa, kun kamera ei ollut päällä, mennä semmosen ohjeistuksen, miten tää toimii, eli ja nyt mennään. Mutka. Tunneli! Ei! Tilatkaa Nohem YouTubesta! Oli pakko huutaa, kun tuli hyvän näköinen tunneli. Vähän lisää vauhtia. Ja mutka! Hyvä! Ja toinen mutka! Ja jarrutus! No ei jarruteta! Hyvin meni! Ja toinen mutka! Jarrutus! Ei! Hyvin menee! Ja pieni mutka taas! Ja lisää vauhtia! Nyt ollaan ihan täysillä! Hyvä! Sitten mutka! Ja hyvä! Ja papu! Ja niin kuin mä lupasin, mä kerroin missä tää on. Tää on tosi hauska. Tää on Rovaniemellä Ounasvaaralla. Eli kirjoittakaa vaikka Googleen Ounasvaara Rovaniemi, niin tää löytyy sieltä. Ja mutka! Ja me ei jarrata kuitenkaan.